Ai. Kato ihan kaalikeittoa heittävää tiskiä. Nimenomaan. Ei näin ymmärrä mistään muusta. Hei, mun piti sulta vielä kysyä, kun teillä oli kans niitä vakoja ongelmia, niin millä lailla te hoiditte sen? Että oliko jotain kirjoitusta? Okei. Lihapiikki. No mut hei, mä meen tekemään sen. Mä ajattelin itse, että mä pari sormeen poikkeen roikkumaan johonkin ja näin poispäin. Joo. No mut tehdään silleen. Yes. Tiistai. Nähdään tiistai. Hyvä. Moi moi. Joo. Että sillä lailla. Nyt meillä on kaksi vakoja sitten. Saatu kiinni. Hieno homma. Hei. Ettehän te nyt voi elää sellaisessa uskomuksessa, että tuutte tänne näin meikäläisen niinku huippusalaiseen ydinase tukikohtaan ja niinku varasitte multa jotain tietoja ja vielä niinku pääsitte karkuun. Hei, aikuisia ihmisiä, älkää nyt viittikö. Noniin, tehän näitä olette kertoa meikäläiselle, kenelle te työskentelette, mikä tää teidän jutska oli ja kyllä te tiedätte, ootte kattonut elokuvia. Kumpi aloittaa? Aloitas sä vaikka. Joo, kuka se siivoaa sitten maksaa? Hei! Tää on kyllä kumman puolella. Hei, mitä hittoa sä nyt tällaista teet? Ei, katot, näin tää homma ei toimi. No joo, se oli kyllä ihan hyvä. Ei tää nyt ruveta samarissa syliskelemaan toista päälle. No luulen, ettei tapahdu mitään. Hei, pystyisikö neitokari nyt kertoa ehkä hieman enemmän, kun sit käy tolleen? Plus se vaikka nyt sä et vähän... Auta vähän neitokaista. Niin nätin näköinen neitokainen ja sitten otso on ihan kauhean näköinen, kun silmät muurat umpea ja kaikkea. Okei, mut mennään eteenpäin. Miten ihmiset olette päässyt tänne sisään? Täällä on joku, siis jokuhan täällä täytyy nyt työskennellä täällä niinku sisäpuolella. Mä tiedän. Sun silmät sanoo, se on se Vladimir. Vihon sitä ihmistä. Mut kato, kun on suhteella. Kaiken maailman hanslankareet otetaan. Oikeesti, sä mitään hyötyä sit kaverista. Se on niinku niin epäpetevä. Tai no eihän se varmaan epäpetevä, jos se työskenteleekin teille. Sinne se vähän huono homma mulle. Okei, oletetaan, että se on se Vladimir, se on varmaan päästänyt. Jes, nyt me päästiin taas tähän lyöntivaiheeseen. Mä en kyllä enää, nyt mun täytyy myöntää, nyt mun loppuu niinku kantti. Et tehdään silleen, että vedätte tämän perussetin sormet, livellet, ihan mitä halutte ja sitten mutta älkää koskeko sisäelimiä, koska ne ihan oikeesti me pystytään vielä ehkä myymään maksaa ja munuaiset. En tiedä tekeekö pernalla mitään, mutta kyllä mä luotan teihin. Kyllä. Yes. No niin, lepo vaan. Hei, tota. Nyt niin kuin teidän ylempiarvoisena komentajana, niin mun täytyy kertoa teille vähän hyviä uutisia, vähän huonoja uutisia. Hyvät uutiset on se, että ne on kiinni. Huonot uutiset on, että niitä on täällä näin. Ajaa, että niinku mitä. No joo, no tossa oli justi joku ihme vakoja. Sen kanssa on ollut vähän tilante päällä. Täällä on vissiin aika paljon niitä niinku, että esimerkiksi kuka tuntee, että ton kuka tuo nyt kävelee. En mä ainakaan, mä oon ikinä edes nähnytkään. Me hakee varusvarastolta asiakuuluvat vaatteet! Hyvä. Yritän nyt työskennellä tämmösten ihmisen kanssa. Hyvä, no niin. Mä en tykkää siitä, että täällä on niitä vakojia. Se on huono juttu. Mä en tykkää sitä, että niille pitää tehdä pahoja asioita. Mut niille pitää, ettei niitä tulis tänne, että me saadaan niinku pistettyä viesti eteenpäin. Et ei tänne kantsi tulla. Et kun tänne tulee, niin jää posee. Ja sit niinku sormi irtoo ja ehkä voit jonkun käiden kiirrottaa.
tiedät, se irrottais kädet ja jalat ja sitten jättäis sen torson vaan ja sitä voisi vetää olla ihme rullakoon perässä, mutta ei se nyt olisi kiva, se olisi tosi, tosi julmaa. Sitten mä en tiedä, kuinka paljon se tulisi niinku verta, että olisiko se siis mahdollista. Mutta jos se olisi mahdollista, niin olisi se aika julmaa. Jätkät hei, te olette ihan oikeasti, te olette niinku ihan oikeita sotilaita, aikuiset miehet, niin yrittäkää nyt saatana. Mutta tuota, tehdään nyt silleen, että seisotte siinä ja kuka ei tuu niinku sisään eikä kuka mene ulos. Ilman meikäläisen sit määräystä. Mä tuun kyllä sit, soitatte mulle kännyköllä. Tai jollain. Okei. Okay. Eiks vaan? Mä oikeesti tykkään teistä. Te ootte hyviä tyyppejä. Niin, kato, tää on tiimityöskentelyä. Joo. Kun mulle ei oo hauskaa, niin teille on hauskaa. Ja sit kun teillä on hauskaa, niin ihan hyvä juttu teille. Yes. Okei. Okay. Take it easy, woman. What the fuck took you so long? I knew you could handle yourself. Huh? We have a mission to complete. You remember? Got better things to do. I'm gonna kill that son of a bitch. Who? Hey! If you will not complete the mission, I will! Whatever! I will! Ihan oikeesti. Sehän helitti väärään suuntaan koko skotsa. Rotsi ylös asti. Yritetään nyt ottaa vähän sen. Leikitään edes, että me ollaan sotilaita. Hyvä, just noin. Noniin, asento. Hyvä, jatkakaa.
Eikä heiluta siellä! Repu vaan. No niin. Tulit parahiksi. Hirveen hieno homma. Tää olis valmis. Ihan tosi. Joo. No toimiiks se? No. Kuka tää kaveri on? Onko se duunista? Joo. No. Hei, mikä sotilas? Ootas vähän sotilaisempi asento siellä trogisyyttä. No niin. Nyt me voidaan jatkaa. Jos mä vähän esittelen. No jos mä saan vaikka vähän esteistä. Tämähän on tää vakoilun torjuntayksikkö 28. Jos on ydinvoima selässä, virtaa niin saatanasti. Meillä on plasmatuikutinta kädessä. Plasma tuikutin. Kyllä. Se on ja hieno termi. Koska meillä on niin paljon energiaa, se on loppumattomat ammukset. No niin. Pystytkö sä vielä selittämään, mikä tää oli tää teippi täällä? Se pitää vähän niin kuin johtoa paikkaa. Miten sitä johtoa kasassa? Joo. Okei, no ei se mitään. Siellä tulee se energia. Ei 20 miljoonan kyse, voi huonomminkin laittaa. Että. Voi. Sä muistat ne edes. No niin joo, se on ihan totta. Niissä oli vähän. Ei oo vielä tappanut itseään. Sitten joo, me ollaan suojattu se kaiken näköisille uhilta. Voi olla niinku säteilyä, biologisia, kemikaalisia juttuja. Siinä on turvattu sekin puoli. Erinomaista. Joo, no mä näytän sen. Käyntiin. Okei. Okay. Aseistetaan. Hei jumalauta, oot tehdä tosissaan nyt ton robotikaa. Oh, 20 miljoonaa! No, tämä on valuutta, mistä mä oon tullut elkätään, niin on mennyt tähän näin. No, tehdään. Olen tässä näitä prototyyppejä. Ja sitten kun tulee kohde. Joo, hirveän hyvä homma. Ei välttämättä olisi pitänyt justiin tota Vladimirin tappaa, mut hei. Semmosta se on se elämä. Se on härvää. No se ei ollut kyllä mikään maailman paras sotilas. Mä tykkäsin sen siskosta. Ja hei, sitä paitsi nyt mä pääsin lohduttaa sen siskoa. Tää oli helvetin hyvä homma. Se oli hyvä, että se kuoli. Okei, no niin. Nyt me tehdään sillä lailla, että me pistetään sen saman tien vartioimaan tätä salaista tutkimuskeskusta. Ihan vaan sen niin kuin tähden, että jos tänne sattuu tulla jotain ulkopuolisia vakoita tai sellaisia. Ei missään nimessä oo, mutta jos sattuisi tulee esimerkiksi. Niin just. Niin sillä lailla niinku. Mitä asetuksia sä haluat? Vissi semmonen asetus tappaa kaikki mikä liikkuu tänne. Kaikki? Mm. No joo, aivan säädävä. Tätä laittaa tästä reitti, koska tosta voi säätää. Osaat sä käyttää sitä? Joo. Hyvä, ei mun tarvitse tietää mitään. Laita homma toimimaan. Se on aika tulla vapaalla modella nyt, että saattaa sitten olla aggressiivinen. Ihan tosi. Joo, aika. On, se on helvetin vakuuttavan näköinen. Jos se kompastuu noihin saamarin painolaatikoihin, niin mä tapan. Hei, ota sitä. Herra ylijohtaja! Kyllä. Kaikki on aivan loistavasti. Ei. Mitä? Vakoja? Ei mitään vakuja. Kyllä, joo. Lisäämme vartiointia. Aivan selvä homma.